Kotona jälleen. Yhden pihan putsailemassa lumeista. Nuoska lunta. Helvetti, ketjut pelellä tyhjikö. Linko täynnä lunta. Painaa niin perkele. Ei oo mikään hirmu hyvä tämä etukuorma. Tekkehän sillä, mutta... Tämä kauha on ainakin nyt liian iso. Ihan liian iso tähän laitteeseen. Pykälöä pienempi saisi olla. Tuo on liian pieni ja tää on liian iso. Tästä semmonen välimalli kun löytys. Tämähän oli vaan 120 senttiä leffi. Eihän tällä taas lumihommaan tuota niin... Sillähän sopi lipittyä sitten. Ja niin kuin sitä tehdä. Entäs nämä kiinnikkeetkin tähän erilaiset? Pikakiinnikkeet, kun nämä on tämmöisellä perkeleen pulttiviritelmillä tapeilla. Helvetin hias vaihtuu. Jaha, se asuu tuo nippa melkeinpä tuu. Melkeinpä tuu. Kohta särkyy jotkut kierti. Tietysti. Tietysti. Joka se fuu. Joo, eipä mitään seuraavan kerran.